piiloutui sinne sen sohvan. It's a motherfucking dog, it does that. Niin mitäs, onko pitäis päästä tänne? Niin. Kattokaa. Koko aamuun se on. Mulla on tosta tollain karvapallo. Niin. Ihan vauhkona. Niin. Niin, eli Kolleen tässä. Hyvää huomenta. Niin, täällä on nyt nautiskellaan terveellisesti C-vitamiinit, kahvit, puurot, mitä kaikkea täällä on. Ja lähdetään suunnistaan sitä alueelle. Roki, joka nyt missattiin syystä, että me nukuttiin niin hyvin. Vai miten olette te nukkuneet, arvon sänkykumppanini? Ihan jees. Kyllä. Lenkkäkin justiin heränneen. Kyllä. Hei, vai? Kyllä. Mut joo. Niin, safkataan ja lähdetään katselemaan paljon kanssa nähtävää tänään Arionia. Näytäkö Lepro Arionia, sitten sen jälkeen Pulkkista, sitten sen jälkeen Dynastia, sitten Leprosta, sitten Ruoskaa, sitten Mokomasta Valtasaan, sitten Zero Bottom. Ei tässä kerkeä taaskaan käymään missään. Mut joo, katsellaan myöhemmin. Eli näin, nyt ollaan tepastelemassa alueelle taas. Kylmä, hirveä tuuli, lonkero maistuu. Tollasta. Tässä ollaan pikoihin alueella. Kuulee edes Arionin outro, jos ei muuta. Mut joo. Keli ei nyt oo ihan sellainen, mitä se eilen oli, että ei aurinko paista tai kaikki hyvää. Nyt on kylmää ja tuulee. Mut joo. Kattellaan tuolta myöhemmin. Mistä sinä? Minä tulen suoraan teltalta, kun mä oon syönyt. Mulla on energiaa niin kuin pienessä jäniksessä ja mä olen iloinen. Mitä? Mitä? No, hei! Pika! Se on tallella. Tää on tosiaan eSports-tapahtuma kanssa samassa numerokin kanssa. Kyllä. Tosiaan propilkkeja, herkahtia ja muuta. Niin Kari, sä nyt pelastit tuossa Mario Kartia, monenneksi sä tulit? Yeah, well the road was very slippery and I drove right into the forest and the rock went right up to Timo's ass and so on, so there. Yeah. Elikkä suomeksi sanottuna Kari tuli neljänneksi, elikkä viimeiseksi. Joo. Kyllä. Miltä nyt tuntuu? You know, this is your everyday, you just have to work harder next day. Aivan. Yes. Aivan. Yes. Thank you. Eli tästä on vaan jatkettava suoraan ylöspäin. Kiitos. Yes. Matoa pikkusen ihan sentin verran sisäänpäin. Ah, siinä suurin hyvä. Joo. Sen jälkeen tiput. Yes. Kiitos. Oh.
tultiin taas mökille piipahtaa. Ja mulle tuli hasu idea, mitä voisin pukea päälle. Mutta katsotaan, mä tuun tuolta se puku päälle. No niin, miltä näyttää? Olenko hyvin professional? Olen Stitch. Tulhupukua ei ollut. Linkkellä, joo kyllä tää on linkkipuku. Mutta on edes joku ulkoavaruuden monsteri. Linkki koissu oikein tykkää tästä puvusta, että mikä hirviö täällä. Mut kyllä. Se on semmoista. Kaikkea sitä tekeekin viihdyttääkseni ihmisiä. Katsotaan jossain kohtaa lisää. Hei hei. Ei ole liikaa satanut vettä, ei ole liian kylmä, ei ole juomat loppu. Juomat on kylmät, mutta tunnelma on lämmin ja mitä kaikkea. Tiedätte homman nimen. Okei, Tuomo, jatka viihdyttämistä. Ei Suomi on uusi maa!
Ja näin. Nummireissu oli aika pitkälti siinä. Elikkä kiitos vielä kerran Nummirokille siitä mediapassista, että mä pääsin kuvailemaan kanavallin tällaisen reissuvidin. Ja kiitos myös mun vakijuhannusmajoittajalleni, eli Linkelle. Ja kiitos myös vaimolle kuvausavusta. Ja koitetaasko ensi vuoden juhannuksena Nummessa, että mä en olisi silloin kipeänä. Ja koitan vielä järkätä työasiakin niin, että mä pääsin jo keskiviikkona sinne. Mutta tulisiko siitä sitten seuraavana vuonna videota? Vastaukseni on ehdoton ehkä. Joten joo, ei kai siinä muuta kuin pidetään Ellison esillä ja tulhut mielessä. Me näkyvillään seuraavan videon parissa, joten se on morot! Toikahan tästä tulee sellainen hetki, että pitäisi miettimään heidän vaihtoehtoja.